Jaa! Toi on kyllä aika hyvä. Näet. Okei, Serustani Santeri rumpusetin kanssa tuolta, niin joo, sitten se on ihan ok. Ehkä harjoitella. Se on toikin. Jaa! Toi on kyllä aika hyvä. Näet. Okei, Serustani Santeri rumpusetin kanssa tuolta, niin sitten se on ihan ok. Ehkä harjoitella. Se on toikin. Jaa! Toi on kyllä aika hyvä. Näet. Okei, Serustani Santeri rumpusetin kanssa tuolta, niin sitten se on ihan ok. Ehkä harjoitella. Se on toikin. Ei huono paikka. Aina joku tulee mitään erilaista.